Joopa joo. Täällähän sitä ollaan sitten Minskissä. Ai tää kaakuttaa. Ja hirveesti tästä parvekkeelta näe, siinä on Latvian tuu suurlähetystä vieressä ja vartijat pyörii tota muuri ympärissä tossa. Harva se tunti. Ilmeisestikin. Ja. Siinä viisi. Näkyy herramme lippu. Joo, ei tässä. Tämmöstä. Tarkene. Tähän on sanottu. Ei saata. Tuossa menee noiden talojen takana, menee pääkatu. Tää on niinku oikeastaan keskustaa tässä. Täällä joku käveli alla. Mun auto on tossa jossain. Puskan takaa. Tämmösiä. Ihan sepö. Sepö talo tässä. Täällä vähän kylillä käyty käppäilijä ihmettelee, mutta ei vielä ole päässyt sen ihmeemmin asioihin kiinni, että. Tämmöstähän tämä on. Siinä matka meni hyvin. Tultiin sieltä Baltian lävite autolle. Tänne näin. Minskiin autolle. Mutta hyvää tietä koko matka. Ja. Liikennekin ihan siedettävä. Aika tukkosta on täällä Minskissä vaan tuo pahimpiin aikoihin. Niin ei montaa auton mittaa pääse. Pääsen niin ajaa saa, mutta kyllä se vetää kuitenkin, ettei tää niin paha on vissiin kuin nuo Venäjän suurkaupungit tai muutkaan suurkaupungit. Vähän kuitenkin pienempiä. Vähän vähemmän autoja vissiin ihmisten kohden kuin länsimaissakin esimerkiksi. Kyllä, tällä se leviää autollakin. Tähän tästä tuossa saisi kertoa. Lopetti vaan liehumisen justiinsa. Joo, semmoista. Helvetin kuuma. Helvetin nätti kaupunki. Siistiä. Helvetin siistiä. Joka paikassa. Talo on julkisivut on täällä. Tää nää ei julkisivut. Julkisivut on siistejä, mutta nää sisäpihasivut on sitten vähän tämmösiä niinku tässä näette. Ja kaikki tommonen, mikä ei näy ihmisille, niin vähän sille niin ja näin, mutta. Mutta. Ei paha ollenkaan. Ei paha ollenkaan. Paikalliset kunnanmiehet siivoo varmaan 5 kertaa päivästä prospekti varret ja on niinku ei purkkia näe paljon maassa eikä tupakin tumppeja eikä särky niitä pulloja. Ja kyllä niinku homma pidetään aika jämptinä. Jämptinä tää. Tässä on ihan hyvää kämppä nyt ollut pari viikkoa tässä ja sitten tässä uusi asunto. Tää alku meni ihan hyvin.
Että. Tässä on oikein tuntemuksia ihmeellimmin on. Positiivinen yllätys on kaiken kaikkiaan, että ootti paljon pahempaa. Tai, no en tiedä pahempaa, mutta suttusempaa ja harmaampaa ja semmoista ikävämpää, mutta tää on kyllä niinku erittäin hieno paikka ollut. Vaikka nyt ei oo kuin tätä pääkadun vartta eestakaisin rumpannu ja vähän tuolla joen vartta käppäily, mutta ei kyllä niinku vieläkään keksinyt pahaa sanottavaa vielä mistään. Ihmiset on helvetin mukavia ja ne vähän kehenkään nyt on sen verran, että puhelin päässyt. No kaupan henkilökunta on kyllä sitten niin nyrppeitä, että ei tuntuu, että niiden aikaa hukataan, kun sinne menee ostaa jotakin. Mutta se nyt vissiin kuuluu kulttuurin, olkoot semmosia. Leipähän se on ostettava joka tapauksessa. Tietenkäs tässä nyt menee hetkinen. Joo, noitte. Juurikin näitte. Kivasti pastaa. Näitten talojen takana. Prospekti. En muista sitä nimeä, mikä prospekti se oli, mutta semmosta. Eli parit aikansa kuluksi tämmönenkin höpöttely kehitettyä. Kun käveli jalakani rakkuloille. Kummatkin. Ei oo häviä läskielää. En tiedä, lähtisikö sitä vielä ulos käymään. Joo, heipä.